Kiitoksia, kiitoksia taas. Onko hyvä olo? No joo! Sen verran monesti on täällä Hiukkarokissa käyty samoilla biiseillä vetämässä, että... Tulkaa kaikki tänne. Niin. Soittakaa saappi, niin tulla. Tulkaa toki. Ja edelleen se tanssiliike ei ole kielletty. Mutta se, että ollaan niin pitkään samoilla biiseillä vedetty 3 vuotta sitten veettiin Kantiksessa ja sitä ennen 99-10. Nyt kokeillaan jotakin uutta. Uusi biisi. Se on se kohtalon juttu, että me ollaan täällä ja te olette siellä ja taivas on taas tommonen hallitsematon. Biisi on kohtalosta ja sen nimi on Värjätty huone. Kävi poissa huomaan, järjestys muuttuu, kun vain kääntää vasteen. Ei se toisin mene uskomisella, elko vain värikäs huone, kulkeakko vain meidän tuone. Tämä kärpäinen kädelleni istuu sitä puhalan ja kiukkuaan. Nyt et ole aina merkkinä kasvun. Siltä saapuu muuttaa paikan. Ihmisen alistaa tyhjän valkean siiron talentavaksi. Ovi oli auki, vesi tuli sietää värjätty huone. Käsky minne mennä, ajatus on siinä huonon kuvittelu. Kuka seinät maalaa, joku senkin tietää miksi. Kaikki omat varjot meitä sietää. Ajatus on siinä huono kuvittelu. Kuka tekevät maalat, tai joku senkin tietää. Muchas gracias, mi amigos. Vielä sitten toinen uusi biisi uskalletaan soittaa. Me ehkä tehdään semmoinen nauhoitus, jonka nimi on Pahimmat tai Parhaimmat. Nämä biisit kumpikin löytyy. Tämä on tarina vetäytyvästä ihmisestä, yksinäisestä ja melankolisesta. On se myös tarina erilaisuudesta ja massakulttuurin kohtaamisesta. Tämä on runoilija. Come on!
Hyvä! No sitten kun te taputatte noin, niin tehdään... Mistä? Smithers! Siis bändin nimi on Smithers. Jossain paikallislehdessä oli lukenut, että te Smithys. Voitteko kuvitella? Oliko se Kainari vai Sotkamo? En minä tiedä. Puhut kantautu kauas. Mutta tässä vaiheessa siis Smithersin ensimmäinen bändin esittely ja se aloitetaan tästä mun oikealta puolelta bassossa. Jukka Suutari, olkaa hyvä. Hyvä Jukka! Ja rummuissa aivan lyömätön A.P. Klemetti. Vasemmalla puolella, niin velihän se siinä. Kitarassa Arto Klemetti. Ja solistina toimii ehdottomasti maailman paras lauluartisti Jari Klemetti. Me kysytään, kun tää esittely on tehty. Tää on semmonen biisi, että ei sovi pikkulapsille. Korvatulppa ja vähän. Tän nimi on nimittäin Miksi perkele? Pahat biisit on ohi. Onneksi olkoon. Saatana, että helpottaa. Penttinen! Ei sitä renkutusta tänään. Tekisikö mieli sanoa, että se oli siinä? Oliko teillä sitten jotakin toiveita vielä? Penttinen! Onko teidän mielestä Jukan toive hyvää tähän? Sitten vähän tanssimista tähän.
Kiitoksia teille. Niin tämä on nyt viimeinen laulu, niin tulkaapa kaikki tänne tanssähtelemaan silmiemme iloksi. Bill. Eli jos se onkin se, se hastameet oikein. Okei. Kiitoksia kaikille. Tehän olette tosi hienosti ollut tänään messissä. Joo, kiitos. Kiitos kaikille. Tää on ihan nöyrä. No. Enää biisejä, kun ei ole reenattu.